Mikä kolo tämä oikein on? Miten syvä kolo? Pieni lumihiutale putoaa koloon. Sanotaan, että kun jotakin putoaa koloon, niin täytyy laskea, että saa selville, kuinka syvä kolo on. 4, 5, 6, 7, 8. Taivas! Se ei ole pohjassa vieläkään. 9, 10. Minun täytyy pitää huoli, että tämä kolo täytetään. Merkitsen sen siksi aikaa. Minä pidän huolen, ettei yksikään lumihiutale tai bowli putoa siihen. Oh, tuolla on bowli! Hei, bowli, bowli! Noin! Nyt kolo ei enää ole niin vaarallinen. Nyt minä haen lapio bowlin, hän saa täyttää kolon. Hei, hei! Mitähän bowli aikoo? Ja mitä nämä oikein ovat? Näyttävät hassepähkinöt. Hyviä pieniä hassepähkinöt. Niitä on aika paljon. Taivas, Pauli on tainnut löytää oikean hasselpähkinä kaivoksen. Näin hieno uutinen täytyy heti kertoa kaikille. Hurraa! Toivottavasti minä löydän labiopaulin. Hän on ainoa, joka voi täyttää kolon. Hyvin tehty, Pauli. Mikä löytö? Olenko minä löytänyt jotakin? Hän tarkoittaa varmaan koloa. Hyvä, ettei slalom bowli pudonnut siihen. Sininen hasselpähkinäkaivos! Sininen hasselpähkinäkaivos! Valtavasti sinisiä hasselpähkinöitä! Mitä? Kaivos? Pähkinöitä! Hasselpähkinöitä! Hyvä! Kaivos on saa hasselpähkinöitä! Mihin kaikki oikein ovat menossa? Tässä on labio, Paulin labio ja iglu. Toivottavasti hän on kotona. Hei, sinäkö sä oletkin, Pauli? Mukava yllätys. Tule mukaan nopeasti. Selitä ensin. Tule nopeasti, minä selitän matkalla. Ole hyvä. Siellä on suuri kololabio, Pauli. Suuri ja syvä ja hyvin vaarallinen. Yksi lumihiutale jo putosi siihen. Sinun täytyy täyttää se niin nopeasti kuin mahdollista. Tietenkin suuri ja syvä ja vaarallinen kolo. Vain minun kaltaiseni asiantuntija pystyy. Labiobouli! Labiobouli putosi koloon. Minun täytyy hakea palokunta. Auta, vedä minut ylös. Tämä kolo on valtavan suuri ja syvä ja vaarallinen. Minä täytän sen. Toivottavasti tämä on ainoa. On se ainoa. Minä en ainakaan ole nähnyt muita.